As our planet faces the challenges of climate change, cities are reimagining their futures to become more resilient and sustainable. At the heart of this transformation is energy, driving efforts to cut carbon emissions and embrace a greener tomorrow. By focusing on innovative energy solutions, Response is paving the way for a sustainable future in our cities. Funded by the European Union, Response unites experts, scientists, companies and citizens in an ambitious mission to create positive energy districts that generate more renewable energy than they consume each year. Turku's Positive Energy District is located in the student village. With nearly 40,000 students in its 200,000 population, Turku is the sixth largest city and the third largest urban area in Finland, and aims to become Finland's leading student city by embracing energy innovation. Response relies on citizens taking an active role by changing habits and adopting new technologies in their daily life. With Response, Turku takes significant steps towards reaching Finland's and the European Union's goals of carbon neutrality, leading the effort to combat climate change. In Turku's student village, 13 diverse buildings come together to form a positive energy block, with the cutting-edge Tuusia building at its core. Respons-hankkeessa alue on suunniteltu tuottamaan vuositasolla enemmän energiaa kuin se itse kuluttaa. Kehittyneiden teknologioiden avulla voimme kierrättää kaukokylmäverkon energiaa lämmön tuottamiseen, hallinnoida ja optimoida alueen energian kulutusta ja tuotantoa sekä parantaa rakennusten energiatehokkuutta. Yhdistettynä alueen lisääntyneeseen uusiutuvan energian tuotantoon sekä energiavarastoihin, alueen energiajärjestelmä on nyt aiempaa resilientimpi ja joustavampi. The solutions cover 5 key areas: positive energy building systems, local energy supply with a high share of renewables, sustainable energy storage, integrated and interconnected city ecosystems, and citizen-centric, resilient and safe cities. Näiden uusien teknologioiden ja jälkeenasennettujen energiaratkaisujen avulla on mahdollistettu se, että samalla kun lämmityksen kysyntä on laskenut, on uusiutuvan energian tuotanto lisääntynyt. Samalla myös asumismukavuus ja viihtyvyys on lisääntynyt. Esimerkiksi uudet sähköisen liikkumisen latauspisteet helpottavat asukkaiden mahdollisuuksia liikkua kestävästi. Lisäksi mentorointiohjelma ja erilaiset koulutukset ovat lisänneet tietoisuutta kestävästä energiankäytöstä ja näistä uusista teknologioista. Yhdessä olemmekin onnistuneet laskemaan ylioppilaskylän hiilijalanjälkeä merkittävästi. Kyllähän se tuntuu hyvältä asua täällä energiapositiivisella asuinalueella, koska tietää, että täällä tuotetaan enemmän energiaa, mitä kulutetaan ja pystytään säästämään luontoa ja sitä kautta rahaa. Joo, mä oon aika maltillinen energiankäyttäjä, koska esimerkiksi sammutan valot niistä paikoista, missä mä en oleskele ja käytän julkisia hyvin paljon. Ja muutenkin seurasin tätä aurinkopaneelien rakennusta tänne Tuusian katolle ja sitä kautta tutustuin tähän Response-hankkeeseen. The Turku Student Village Positive Energy District is a testament to what we can achieve when businesses, researchers and public institutions work together towards a common goal. Response is part of a broader European initiative aimed at achieving a carbon-neutral future. The project brings together over 50 European partners to find sustainable solutions for energy production and consumption at building, block and district levels.
Turun kaupungilla on kunnianhimoinen tavoite olla hiilineutraali kaupunki meidän 800-vuotisjuhlavuoteen mennessä vuonna 2029. Tähän mennessä me ollaan onnistuttu vähentämään meidän kasvihuonekaasupäästöjä vuoden 1990 tasosta 63% ja vuonna 2024 Turku sai tunnustusta EU:n missiokaupunkina komissiolta ilmastotyöstämme. Ja vuonna 2030 me halutaan olla yksi maailman johtavista ilmasto- ja luontokaupungeista. Uusilla teknologisilla innovaatioilla ja energiasektorin kehityksellä on merkittävä rooli meidän tavoitteidemme saavuttamisessa. Esimerkiksi Respons-hankkeessa olemme kokeilleet uusia keinoja rakennusten ja asumisen energian kulutuksen hiilijalanjäljen pienentämiseksi. Ne ratkaisut, joita olemme hankkeessa kehittäneet, osoittavat esimerkiksi kiertotalouden periaatteita voidaan soveltaa kaukolämmön ja jäähdytyksen tuotannossa ja edelleen kaupunkien energian hallinnassa. Sen kaltaiset julkisen ja yksityisen sektorin kumppanuudet, joita mekin olemme Respons-hankkeessa hyödyntäneet vaikeidenkin teknisten haasteiden ratkaisemiseksi, ovat keskeisiä ilmastokestävien kaupunkien rakentamisessa Euroopassa ja sen ulkopuolella. Emme tietenkään saavuta meidän ilmastotavoitteitamme yksin ja sen takia teemme aktiivisesti yhteistyötä yritysten ja muiden kumppaneiden kanssa. Ja samalla teemme kaupungista viihtyisämpää ja luomme paikallisille yrityksille uusia mahdollisuuksia. Response reaffirms the commitment to sustainability and inclusivity of the EU in the future. Together, we are building a more sustainable and resilient tomorrow, not just for Turku and Dijon, but for communities across Europe and beyond.